สวัสดีค่ะวันนี้มาดูมาตักปลาซิวพี่น้อง10 ทุ่มเริ่มจะalkaa tuo. Aika hyvinkin sulla. Nahkoja. Ja musta ei kannata enempää ottaa kerralla, kun rupeaa putkiin tarvitse makua noita kauhoja väsyttää. Tätä ensi kerralla istunut. ปลาซิวฟิลเลตพี่น้องไม่ได้เอาที่ตักมาพี่น้อง Se tulee jo muu. Niin on siinä mielessä menee jalat alta, jos ottaa ison putkin. ทางนู้นมันตักเอาพรุ่งนี้ปลาซิวก็จะขึ้นอีกนะคะแล้วพรุ่งนี้เอาของมาตักมาดูว่ามันขึ้น Me oltiin siellä ensimmäinen kerran. Se on niin tuo virta niin luja tuonne. Niin varmaan. Se jotenkin menee tonne. Tuohon sieltä se menee. ดูเขาตัก10 ทุ่มของฟินแลนด์มืดจะป่าจะขึ้น Ja silloin, että se ei sitten sormille ei käy niin kauheasti kuin sitä vileä. Edellisessä sotsissa kävi. Paljon. Kato. Melkein. Se tuli tuossa ihan rannalla. Se on niin kova virta, että se varmaan on ihan kokonaan. Niin. Onko sulla pussia mukana? On meillä ämpäri, kun otettiin mukaan kyllä. Ämpäriin mukaan. Pannullisen ainakin pisteen. Otatko vähän jos? Mä otan 20 €. Sanottiin rahan mukaan kyllä. Mutta jos te Ei ole tuutte... rahaa käytetty kyllä koskaan. Mä en jaksa.ขี้เกียจยกเองมาซื้อพี่น้องขี้เกียจยกหนาวมาก Hän sanoi, hän voi antaa vähän.ไม่เอาantaa rahan hänelle jos hän on jo Vähän, ei paljon. katsotaan on vielä onko tulee paljon joskus viime vuonna paljonมืดแล้วเพื่อมันอ่อนเนี่ยพรุ่งนี้เขาก็จะมาตักอีกนะคะพี่น้องวันนี้เขามาซื้อไปทำปลาจอมขี้เกียจยกพี่น้องดูฝรั่งยกไปก่อนนะคะมาซื้อหนาวมากเลยพี่น้องบวก7พรุ่งนี้จะมาตักอีกวันนี้จะเอาไปทำปลาจอมอุ้ยหนาวมากสั่นทางโน้นมันพี่น้อง10 ทุ่มปลาก็จะขึ้นค่ะพี่น้องTäytyy lyödä pakka tuon heti tuolla. Mulla on jotain muotti. Kyllä, että kannattaa säilytä, niin kuin tuossa entisessä kämpässä oli tässä jo taannoin, niin juhannuksena kannettiin sängyn alta kuorea ympäri pihalle, kun ei oikein sopinut tuoksut yhteen. Koivunvarsia. ปลาซิวขึ้นมาวางไข่พี่น้อง En mä viitti sanoa nimiä, kun on กำลังไข่เอาไปมกใส่ใบกะเพราทำปลาจอม mutta kaikkea tällaista tapahtuu. Ja mun mielestä ne vois voinut olla jo sopivat syötäviksi.
käy. Joo. Hapatettua vai? Ei, käy niin molemmin. Otinko hän hyvinkin kauempaa? Joo, ei tullut muuta kuin pelkkää kutua.พี่น้องจะมืดแล้ว10 ทุ่มเอ้ยยังจะมืดแล้วพี่น้อง10 ทุ่มของฟินแลนด์นี่หมานบ้างไม่หมานบ้างทางนู้นน้ Joo, pidetään taukoa siinä näköjään. ำรู้เวลาปลาขึ้นอีก Mä pidin aina heitä kerran. Hyvä. ช่วยยกช่วยยกประมาณ Ei saa, Klaara Vakka. Kyllä mit. Tällaisia on. Tai sit se pelkää niin paljon, että Niin se varmaan pääsee niin paljon nopeammin. Ne joutuu uimaan tosta noin.